Moi ja tervetuloa koktailimin pariin. Tänään meidän kuinka se tehdään näin joulun alla shotti nimeltä Layered Santa tai Santa Shot. Käyttäjältä Void Zre tullut tällainen pyyntö. Ja mikä jottei, nyt on ensimmäinen päivä, julkaistaan tällainen poikkeuksellisesti heti joulukuun alussa. Ja todellakin kerrostettu paukku, kaataan vähän miten siihen tulee. Grenadiinia, mä olen tästä peruspullokamaa, laitan tämmöiseen puteliin. Vihreä piparminttulikööriä, crème de menthe. Ja meidän kirkas minttuviina, eli Kymmoksen original minttu. Nämä on ollut mulla myös yön yli kylmässä, niin kerrostuu helpommin, koska tietäjät tietää, ne molekyylit liikkuu siellä. Niin tavarassa hitaammin se myös on helpompi vaan kerrostaa. Mutta mä voin kokeilla kuvaa varten sitten huoneen lämmössä, katsotaan mitä tapahtuu. Ja tää on myös helppo rakentaa. Käytetään vain yksi lusikka, ei tarvita mitään mittaa semmosia. Ja tässä on tämmöset klassiset jouluvärit, punainen, vihreä ja valkoinen tai kirkas. Eikä kolmasosa kaikkia. Tän kirjana tosta. Sitten vihreätä piparminttulikööriä. Ja lopuksi päälle minttua, minttuviina. No, pikkusen aina. Ja siitä. Tässä noin päin. Yksi layered Santa. Tai Santa Shot. Kiitoksia. Kyllä. Hyvät kerrokset tuli. No heti kun meni pikkusen nopeammin, niin se huomaa sitten, että tulee tommonen pieni sävyero, mutta ei mitään, lähdetään kokeilemaan. Tää on varmasti, siis tää on makea shotti, voin sanoa heti alkuun, tässä on kolme erittäin makeata ainetta. Mutta testataan. Yllättävän hyvä. Mä ehkä pelkäsin ehkä enemmän semmoista. Tosi, on tää imelä. Grenadiini toimii tosi hyvin lopussa. Näitten kahden minttu alkoholien kanssa. Nice. Plus raikastaa hengityksen. Hienoa. Kiitos. Hyvää joulun odotusta. Thank you.